Tässä vertailussa on mukana keskiluokan sähköiset perheautot Nissan Leaf, Volkswagen e-Golf, Hyundai Ioniq, Kia Soul ja Hyundai Kona. Konan sisarmalli Kia Niroa ei ollut vielä koeajettavissa, joten siihen palataan myöhemmin. Konasta on tulossa myös 39 kWh versio, joka on arvatenkin 5 tonnia halvempi ja toimintasäde 60% nykyisestä. Leafistä on puolestaan tulossa 60 kWh versio 214 hevosvoiman moottorilla, hinta 48 000 €, joten valikoima paranee koko ajan. Kaikista autoista on myös oma tarkempi videoraportti, joihin löytyy linkit tuosta alhaalta ja videon lopusta. Minä olen Riikka, minä olen Harrin testikuljettaja ja vaimo nimenomaan tässä järjestyksessä ja olen kova muija ajamaan autoja. Testimenetelmä oli kaikille autoille sama. Yön yli koeajoa noin 100 kilometriä, normaalia arkiajoa talvisäässä, lataus yön aikana. Ohjekirjaa ei avata, vaan yritetään miehen ja insinöörin logiikalla selvitä käyttöliittymistä. Takakonttiin kuvauskamat ja takapenkille perheenjäsen tai kaksi. Mitään rivakampaa testiä ei talvikeleistä ja aikataulusta johtuen tehty. Jokainen näistä testatuista sähköautoista toimisi ihan varmasti loistavasti kulkuvälineenä, mutta tässä testissä haetaankin jotain hiukan enemmän kuin vain pelkkää toimivaa sähkökulkuneuvoa. Etsitään meidän perheelle sopivaa autoa, joka toimii sähköllä. Siis ensisijaisesti autoa, joka on käytännöllinen, miellyttävä ajaa ja käyttää. Sähköauto ei saa mitään anteeksi tässä testissä, vaan myös sen autopuolen pitää olla hyvä ja mieleinen. Latausjohdon irrottaminen on hyvin kirjavaa hommaa. Useimmissa autoissa johdon sai irti, kun painoi keskuslukituksen avausnappia. Konassa oli vielä joku nappula koetaulussakin, joka piti aktivoida ennen kuin keskuslukon avaaminen vapautti latauskaapelin. Soulissa luukun sai auki vain auton sisältä. Kummallisen monimutkaiseksi tehty tämä, mutta ilmeisesti sähkön syöttö pitää katkaista hallitusti ja toisaalta kaapeli pitää lukita, ettei sitä rosmota. Yllättävän monessa latausluukun kanssa oli talvikelissä ongelmia. E-Golfissa luukku jumittui, Soulissa ja Konassa jäätyi. Tietysti bensa-autossa on samoja ongelmia, mutta koska sähköautossa luukulla käydään lähes päivittäin, varmatoimisuus on vieläkin tärkeämpää. Joten latausluukuissa kaikilla on parannettavaa. Ajettavuus. Kaikilla suoriutuu arkiajosta ihan mukavasti. Golf ja Kona jäivät mieleen parhaina ja Ioniq epävarmimpana lumessa. Kaikissa painopiste on alhaalla, joten meno on mukavan tukevaa. Kuljettajan ergonomia on Golfissa selkeästi paras ja Ioniqissa surkein. Nappulaviidakko on Nissanissa melkein DC9-luokkaa. Suorituskyky. Yleisesti ottaen sähköautot on kaupunkiajossa ihan rivakoita ja muutenkin mukavia kulkineita sähkömoottorin luonteesta johtuen. Kona ja Leaf jäivät selvästi tuuheimpina mieleen, Kona tietysti omaa luokkaansa yli 200 hevosvoiman tehoilla ja yli 300 newtonin väännöllä. Leafin uusi plusmalli ei ehtinyt tähän vertailuun, mutta olisi varmasti hyvin samalla viivalla Konan kanssa. Toimintasäde. Toimintasäde on riippuvainen akun koosta ja auton kulutuksesta. Pienempikin akku riittää, jos moottori ei ole kovin perso sähkölle. Toimintasäteessä kannattaa ottaa huomioon myös akun latautumisnopeus, joka kaikissa autoissa hidastuu 90% jälkeen ja sähköä liruu akkuun, vaikka olisi minkälainen pikalaturi. Akkuja ei saa yliladata, joten viimeiset prosentit automaattilaturin on liruteltava hyvin hitaasti, joten käytännössä aamuisin akku on 90-94% täynnä, mikä edelleen pienentää toimintasädettä arkikäytössä. Ehkä valmistajilta olisi reilumpaa kertoa toimintasäde 90% latauksella, mikä vastaisi paremmin arkirangeä. Akkua ei kannata kovin paljon ylimitoittaa yli oman tarpeen, koska suurempi akku on painavampi, kalliimpi ja syö enemmän mineraaleja valmistusvaiheessa. Kona ja Leaf olisivat meidän käyttöä ajatellen riittävällä toimintasäteellä varustettuja.
muotoilu. Eniten silmiä miellyttää Conan ja Leafin muotoilu. Golf on keskikasti ja Ioniq ja Soul ei kutkuttele makuhermoja. Tilat. Leafissä on parhaat tilat, koska se on tämän porukan ainoa oikea sähköauto. Muista autoista on myös polttomoottorisisaret, joten tilan käytössä on tehty kompromisseja sen vuoksi. Leafissä on selkeästi parhaat takapenkin tilat ja konttikin isoimmasta päästä. Hintaa katsotaan nyt pääasiassa leasinghintojen kautta, koska sähköautojen tässä kehitysvaiheessa leasing tuntuu järkevimmältä vaihtoehdolta. 3-4 vuoden päästä käytettyjen hintoja ei voi kuin arvailla, koska vertailupohjaa ei vielä ole. Leafissä tuntuu olevan maltillisimmat kuukausimaksut. Kuukausimaksuun vaikuttaa merkittävästi ajokilometrin määrä ja sopimuksen pituus. Näihin leasinghintoihin kuuluu renkaat ja huollot, joten lisäksi tarvitsee laskea vakuutus, pesut ja autonhoitotuotteet. Taulukossa on siis sopimuksen pituus kuukausina ja sopimusajan kilometrimäärä. Ja tässä koko sopimuskauden hinta euroina. Eniten vastinetta rahalle tuntuisi saavan Leafissä. Plus-malli päihittää Conan myös toimintasäteessä ja tehossa. Top 2. Leaf tai Kona. Molemmissa on kaksi akkukokoa, hyvin tehoa ja Leafissä myös tilaa. Konassa paremmat penkit, Nissanin brändi on vahvempi Hyundaihin verrattuna. Yksi tapa miettiä sähköauton valintaa on kysyä itseltään, ottaisinko saman auton polttomoottorisena, jos sähköversiota ei olisi. Konan kohdalla vastaus on ei, koska takatilat ja kontti on onnettoman pienet. Meidän kohdalla iso kysymys on nyt, odotammeko vielä vuoden Volkswagen ID:n tulemista vai tekisimmekö kuitenkin kompromissin ilmastonmuutoksen puolesta ja lähdemme nyt tästä tutkimaan, miten Nissanin kuskinpenkin etukiinnikkeiden alle saisi korotuspalat. Ja toisaalta, jos nyt vaihdamme mäntämoottoriauton aurinkovoimalaan ja liisaamme sähköauton, ehdimme ajella vähintään vuoden täysin päästöttömästi. Jos sinä olet nyt ostamassa sähköautoa, niin suosittelen ehdottomasti Conan ja Leafin koeajoa. Niissä saa selvästi parasta tekniikkaa, muotoilua ja vastinetta rahoilleen. Muillakin säästää luontoa, kaupunkilaisten keuhkoja ja saa itselleen helppoa elämää ja miellyttävän jouheaa sähköistä kyytiä. Sähköautotarjota tässä hintaluokassa on vielä hyvin kapea ja aasialaispainotteinen. Odotan hyvin suurella mielenkiinnolla uusia 100-prosenttisesti sähköautoksi suunniteltuja malleja eurooppalaisilta valmistajilta ja tulen koeajamaan niitä sitä mukaan, kun uusia putkahtelee Suomeen. Jos sinä haluat kuulla lisää naisen näkökulmaa näihin sähköautoihin, niin minä suosittelen lämpimästi, että katot vielä tämän minunkin videon tästä näin. Vaikka olisit mieskin, niin ei yhtään huonoa tee kuulla naisen näkökulmaa. Harkitse hyvin vakavasti kanavan tilaamista.